Taas tervehdys pitkästä aikaa. Mulla oli on ollut montakin kertaa tarkoitus lähteä videota tekemään ja vähän höpöttelemään, että missä sitä oikein mennään. Mutta tämäkään ei ole vielä se kerta, kun lähdetään retken päälle tai pidemmälle lenkille, jotta joutais teille vähän turisemaan, että mitä se oikein fillaripäiväkirja ukolle kuuluu. Se video odottaa vielä tovin. Sopivaa aikaa ja sopivaa fiilistä. Mutta tässä kevät tekee tuloa ja polkupyöräilyä on alkanut taas maittamaan. Mä olin tossa liki 20 päivää pois satulasta. En muista. Joo, en todellakaan muista, että milloin viimeksi olisi niin pitkää pätkää ollut, että ei ole päässyt polkupyöräilemään. Ja nyt tässä sitten vähän aletaan pikkuhiljaa toipumaan ja rauhakseen aloittelemaan taas nämä sportit. Mutta miksi siis tämä video on tämä? Jarrut huutaa kuin syötävä. Otetaan tuossa vielä hyvät vauhdit ja päästään vähän tuohon alamäkeen niin kunnolla jarruttamaan. Sillä on hävettänyt ajaa tällä. Ei kehtaa jarruttaa. Siis aika uskomattoman hienot soundit. Ja vähän pitoakin näistä on hävinnyt, mutta äkkiä mettään piiloon noita soundeja ja ettei ihmisten korviin kantaudu. No, nämä soundit kantautuu kaikkien korviin, joten jotain olisi tehtävä. Jotain. Ja nopeasti, koska tässä hajoaa omat korvat ja kaikkien vastaantulijoidenkin korvat. Joten eikö ole aika antaa muille rauha ja lopetetaan tää jarrujen vinguttaminen. Ja lähdetään pyörähtää hetkeksi tuolla fillaripäiväkerran fillarikellarissa ja katsotaan mitä me voidaan näille jarruille oikein tehdä. Noin. Aikamoista meteliä pitää renkaan tyngät. Tai siis jarrut. No niin, aikamoista meteliä pitävät nuo jarrut. Jotain niille olisi tehtävä. Menin heti niin kuin oikeastaan syvään päätyyn tämän kanssa. En lähde edes kokeilemaan semmoista perusputsausta, että vähän hioisi noita jarrupaloja ja putsaisi ne tosi hyvin ja heittäisi takaisin ja putsaisi nuo jarrulevyt. Mutta toki mä nyt putsaan jarrulevyt ja putsaan myös ne jarrupalatkin. Mutta tämmöistä köttiä lähdetään kokeilemaan. Mr. Herra Velokin suosittelema ja käytännössä testaama tuote, tämmönen Swisstopin Disc Brake Silencer. Niin, ainakin Uko-videolla tää toimii aivan moitteettomasti. Niin, lähdetään testaamaan nyt sitten Dudeen, hiljeniskö noi jarrut tällä tekniikalla. Joten mä nappaan noin jarrupalat tosta pois ja aletaan hommiin.
Noikkää on jarrupalat saatu pois. Etujarrupalathan olisi voinut ottaa silleen, että kun eturengas irti, niin tuossa on hyvin tiputettu ne, mutta mä en jaksanut nyt sitä alkaa ruuvaamaan irti, niin mä otin koko jarrusatulan veksi siitä. Se myös helpottaa sitten ton koko jarrusatulan putsaamista. Mutta niin kuin tuossa katsottiin vähän noita jarrupaloja, niin on ne kyllä tosi lasittuneita. Ihan tolleen niin kuin kiiltää huolella kaikki. Jännä. Ne vähän niin kuin suutahti jarrupalat. Ne oli sen 20 päivää oli Dude käyttämätit tossa ja ennen sitä ei mitään ongelmaa. Sitten se lepäili tuossa lämpöisessä fillaritallissa sitten sen 20 päivää ja kun lähdin ajamaan, niin tässä kunnossa oli jarrut. Tosi vinkeä. Mutta kun on niinku nyt näin lasittuneet, niin mä pikkasen otan hiekkapaperia ja putsataan näitä kumminkin vähän tällä. Hiotaan tää pinta. Pinta vähän rikki. Ensi alkuun. Niistä heti tulee niin kuin fiksumman näköiset. Saa ton lasittuneen pinnan tosta pois. Et hyvällä lykyllä ja mahdollisesti pelkästään tää jeesais, että nää hioo kunnolla ton lasittuneen pinnan tosta pois, putsaa hyvin ja lyö paikkaansa. Mutta mä en nyt lähde tässä välissä kokeilemaan sitä, toimiiko, vaan laitetaan sitten suoraan toi tökötti näihin. Noin, eiköhän se riitä. Niin nyt sit putsataan nää. Joo, mulla on tämmöstä Motorexin rasvanpoistajaa. Niin tää on mulle ollut aivan loistava tuote. Lähtee liat ja roskat sit noista jarrulevyistäkin tän kanssa hyvin. Ja sitten vaan kuivataan hyvin, putsataan. Noin. Sillä välin kun nää tässä kuivuu. Ei kannata heti laittaa tököttiin näihin, että toi haihtuu sitten toi liuotiaine näistä pois. Ja antaa niiden rauhassa kuivua. Mä putsaan sillä aikaa noin jarrulevyt. Ja noin jarrulevytkin olisi kaikkein fiksuin putsata sille, että renkaat pois, niin sä saat hyvin se otettua, mutta mä en jaksa. Niin mä vähän pyörittelen tuossa noita renkaita ja otan vähän rätintynkää tosta ja saan sit putsattua noin hyvin. Niin, jatketaan kohta noitten parissa. Jep, siinä on nyt levyjarrut putsattu ja noi on nyt tarpeeksi kuivannut tossa noin. Niin, törkätään seuraavaksi sitten tätä tököttiä niin. Tätä pitää ravistaa kunnolla. Että menee varmasti hyvin sekaisin. Noin. Ja tämä ei tosissaan ole mitään niin kuin maailman halvinta ainetta. Että on 20 tämmönen pienpurnukka, niin käytetään tätä säästeliäästi. Jännästi vähän niin kuin kuplii toi koko pinta. Joten annetaan noitten nyt tuossa rauhassa kuivahtaa ja mä törkkään ne sitten takaisin kiinni ja lähdetään sitten vielä tämän päivän puitteissa niin kokeilemaan, että hiljenikö ne jarrut. Mutta tosissaan,
anna niiden rauhassa kuivuu, niin mä menen vaikka tässä välissä syömään. Joten palataan kohta asiaan. Ciao. No niin. Nyt on vatta täynnä ruokaa. Nämä näyttää niin kuin valmiilta. Pinta on kuivunut. Niin. Mä lyön kilkkeet kiinni tuohon pyörään. Heitän takin niskaa ja lähdetään sitten saman tietä kokeilemaan, että pitääkö se paikkansa. Hiljenikö ne jarrut. Pieni vinkki tähän väliin, että mä en ole vielä kiristänyt tätä kunnolla, että tämä jarrusatula on näin löysä. Kun lähdet kiristää tätä, niin helppo tapa keskittää nuo jarrut, eli ettei ne jarrupalat ota sitten vapaana sinne jarrulevyyn kiinni, on se, että painat täältä tämän jarrun lukkoon. Ja sitten vasta kiristää tämän paikkaansa. Noin. Nups. Näin. Niin silloin nuo jarrupalat ei ota tuonne levyyn kiinni. Jes. Lähetään nyt sinne polun päälle. Jodi. Tehdään sama lenkki kuin äsken. Ei millekään älyttömän pitkälle lähetä. Ihan vaan tuohon lähipöpelikköön, että päästään testaamaan pikkasen, että vinkaseeko ne jarrut. Pakko myöntää, että vähän kyllä jännittää. Että toimiiko tää juttu. Tökötin ohjeissa on, että niillä on niinku tavallinen semmonen sisäänajo noilla jarruilla, uusillakin levyillä, että kannattaa huomioida se, että jarruteho niissä aluksi ei ole ihan samalla tapaa. Mutta sehän selviää kohta. Mä en oo jarrua painanut vielä kertaakaan. Niin. Ja meidän polku lähtee tästä. Ja viimeksän ujellus oli aikamoinen. Nää ei sano mitään. Enkä mä tiedä siitä sisäajostakaan, heti menee jarru lukkoon tossa, kun vähän näyttää. Ja sama etujarru ei vingu. No niin, se oli tällä erää kiivati onnistunut projekti. Ai. Jarrut ovat hiljenneet. Tässä oli tämän homman tarkoitus. Nyt kehtaa taas työmatkaa vähän paremmin ajella tuolla, ettei herätä koko seutukuntaa. Hei, kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti tässä sulle vinkkiä ja neuvoa, jos sun jarrut pitää vähän liian kovaa ääntä. Jes, nähdään taas seuraavalla videolla. Ciao, moro. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough as